Leijo! Katsotaan tuolla tuo juomapiste, se on parempi, että niitä takimaisen on. Leijon! Tonne. Matsajat valmiit jo. Leijon! Hyvä. Vaihto. Seuraava. Matsajat valmiit. Leijon! Matsajat valmiit. Leijon! Leijon! No siis vähän keskittyä uusuita ikään kuin oli. Hyvä käsi on. Saat vaihtaa. Vanhoja muistoja vielä. Vanhoja ei se tiedä miksikään. Matsaat valmiit. Leijon! Saako vaihtaa? Hyvä käsi. No, en oikein tiedä. Oli varma. Haluan, se oli hyvä käsi. Oli varma. Okei. Hyvä. Matsajat valmiit. Leijon!
valmista. Jassu. Leon. Leon! Leon. Ei saa kiertää. Pitää pysyä tällä sektorilla. Karjasi on ennen kuin lyöty toi perille. Ai! Tässä on hirveetä lyönyt, kun sun niin tehty lähellä pakettia se. Kohta mikä se on se. Joo, tuli hyvä. Ja matseat valmiin. Valmiin. Leon! Leon! Tämä on
on varovainen, se on noin palottelijasurmaaja kentällä. Ja matsaa toi. Joo. Leijon. Periaatteessa joo, mutta on jokin. Se tullut tähän. Vähän kevyt. Joo, mä oon ihan riparta. Leijon. Hyvä käsi. Voin ottaa sen koko ajan siitä. Ja marssia kolme. Leijon. Leijon. Ja valmista. Leijon. Hold! Valmiina. Jep. Leijon! Joo, se on. Leijon. Ja valmiina. Leijon. Täysin mahdollista. Katoin makarilla sillä hetkellä, kun lyöntys on perillä. Vähän väärä suunta.